Osaamis- ja innovaatiofoorumi on avoin, valtakunnallinen opetusalan palvelu, erityisesti täydennyskoulutuksen ja hankkeiden vuorovaikutuksen parantamiseksi. Foorumi julkistetaan 1. syyskuuta, mutta pääset testaamaan sitä jo nyt. Mene osoitteeseen opebox.meara.com ja valitse Luo uusi käyttäjätili. Anna käyttäjätunnukseksi oma nimesi. Myös ääkköset käyvät. Kun olet luonut tilin, kirjaudut automaattisesti sisään foorumille. Klikkaa vasemmasta yläkulmasta nimeäsi ja valitse profiili. Valitse oikeasta reunasta painike Muokkaa omaa profiilia. Foorumilla voit hakea aktiivisesti yhteyksiä ja avoimia koulutuksia, jotta foorumi osaa automaattisesti suositella sinulle oman alasi tapahtumia ja hankkeita. Täytä profiilisi kentät ammattirooli, erityisosaaminen ja harrastukset. Kannattaa käyttää useita termejä, sillä se auttaa saamaan enemmän suositteluja. Myös sijainti kannattaa kirjata, sillä foorumi osaa senkin perusteella suositella sinulle tapahtumia. Käytä hyväksesi foorumin tarjoamaa apua, kun kirjoitat termejä kenttiin. Esimerkiksi kentässä organisaatio. Foorumi ehdottaa automaattisesti täydennystä. Tämä auttaa siihen, ettei samasta termistä tule montaa rinnakkaista versiota. Tiedot syötettäisi. Valitse tallenna. Muista myös lisätä kuva. Se on sosiaalisessa mediassa tärkeä tunnistamisen apuväline. Kun olet syöttänyt omat tietosi, löydät lisätietoa menemällä ryhmät listaukseen ja valitsemalla sieltä foorumin infon. Lopettaessasi session voit kirjautua ulos vasemmasta yläkulmasta.